Mulla olisi nyt tarkoitus lompsia tämä erämaa halaki. Mulla unohtui sukset väärälle paikkakunnalle. Ja huomasin, että eihän tämä muu ilmapatja pidä ilmaa. Otin minä mukaan kuitenkin tommoset halapislumikengät. Ei kyllä ihan tee mieli tuosta lähteä ylittää. Mulasi äsken polovia myöten tuonne. Saappaatkin on tietysti litimärät, niin paljonko ne auttaa nuo kuivat sukat? Sitten mennään. Yes! Yes! Nyt ei oo enää takaisin kääntymistä. Koitan päästä nyt illaksi Kuoppajärvelle. Sillä pitäisi ainakin kartan mukaan olla kota. Olisi kiva päästä sulatteleen sukkia. Mutta matkaa sinne näyttäisi olevan vielä Linnuntietä semmonen 6 kilometriä. Ja mä tuossa vähän kyllästyin jo siihen, miten kun on tähän asti mennyt kartan ja kompassin kanssa, niin kuinka helppo sitä on niin kääntyä lyhyelläkin matkalla käveleelle aivan väärään suuntaan. Siinä on tullut lisää kilometrejä kyllä. Toivon, että nyt jos seuraisit tätä kepsiä sitten, niin välttäisi se ylimääräisen kävelyn, koska ei tässä edelleenkään ole liikaa tätä aikaa. Joten ei muuta kuin suoraa tietä. Mäkiä on matkan varrella. Oikeasti kukaan käski lähteä tänne. Tää on kyllä hämmäleikosta. Mutta ei se auta kuin jyrätä vaan eteenpäin. Hittaasti, mutta varmasti. Ei tältä muuten pääse pois. Voi kauhea tätä touhua. On tätä hankea ja on tätä mäkeä. Juomavettäkään ei ole pullon pohjalla enää kuin 1 kulaus. Melkein on jo nyt valmis sanomaan, että mä oon fyysisesti rankin vaellus, mitä on tähän mennessä tein. Onneksi on tuhtit yöunet takana. Ei sen puolesta ei väsytä, mutta kyllä jalat on aivan poikki. Huomaa varsinkin nyt, kun ei jaksa tarpeeksi nostaa lumikengän kärkeä, niin vähän väliä meinaa kompuroida täällä. Ei oo montaa kilometriä enää. Siinä on kota. Please, elää on lukossa. Elää on lukossa. Ei oo lukkoa ovessa. Yes. Ei oo lukkoa ovessa.
Lumitöihin pitää ruveta ennen kuin pääsee sisälle. Kyllähän se passaa. Jes, minä tein se. Pääsin tänne. Yes. Nyt pistetään kamiina kuumaksi. Voi mielet. En oo ikinä ollut näin iloinen, että pääsen kottaan. Oli päivä. Voi et oli päivä. Minusta vähän tuntuu, että tällä sukalla kuolis kohta kaikki poroa pienemmät elukat. Mutta meikäpä saa kohtaa kuivia sukkia. Voi että osaa pieni ihminen olla joskus pienistä asioista iloon. Kuivamaan. Jaa, enpä oo huomannut, että minä on tämmöstä jääpaakkua tuossa housunpuntissa kuskannut matkassa. No siellä on kaas kyllä hyvää jääreunus. Väitän, että tein jotakin viksujakin valintoja tälle reissulle. Säästin nimittäin rinkan painossa, kun jätin kalavehkeet kotiin ja kävin hakemassa lähikaupasta lohifileen. Tänä iltana syön punalihasta. Ai. Miedolla kamiinan lämmöllä paistettu. Ei kyllä pannulohi vois tästä enää parempaa olla. Olipahan tuo kotaayö vähän niin kuin ois resettinappulaa painanut. Sai kaikki kamppeet kuivaksi. Pääsee kastelemaan ne uudestaan nyt. Mutta en ois kyllä päässyt tänne asti ilman näitä lumikenkiä. Sen verran oli kyllä jo työlästä ja hankea paljon. Pitää vaan nyt toivoa, että ne jaksaa kantaa minut tältä poiskin. Täytyy koittaa vaan etsiä helppo ja nopein reitti tonne päätien varteen. Kävipä tuuri. Olin tuossa justiin lähdössä tuolta Kodalta, niin siihen ajoi paikalle moottorikelekka. Tässä on nyt tämmönen sitten valaamisura, josta en kehannut kieltäytyä. Tuota lunta näyttäisi tulevan koko ajan vaan lisää ja paljon. Ei tää mene nyt ihan sen alkuperäisen reittisuunnitelman mukaan, mutta kyllä minä menen nyt tätä uraa pitkin ainakin jonkun matkaa.
Mettäautotie. Ei tämä mua ihan perille asti vie, mutta ehkä 4 kilometriä pystyn seuraamaan tätä. Joo, minä lähdin mukaan tänne erämaahan, niin vielä mitään. Täällä vaan jotakin autotietä pitkin vaellettaa. No täytyy sanoa, että tämä on sen verran tiukka tämä matka ja aikataulu, että ei haittaa vaikka pikkusen menee helpomman kautta. Kyllä niitä haasteita on vielä huomiselle tulossa. Eikä vähiten tämä lumisatteen takia. No niin, tervetuloa matalaan majaani. Ei ollut onneksi ihan niin rankka päivä mitä eilen, mutta ihan tarpeeksi työläs. Varsinkin nyt illan päälle ei oikein tiedä, että miten tämän tarpin virittää, kun tuntuu, että se tuulee joka suunnasta ja tuiskuttaa tuota lunta. Viritin tämän nyt sitten tämmöiseksi teltaksi. Kattokaapa. Sulin sen niinkö tuosta päästä. Näin. On kyllä tyytyväinen, että mulla on näin iso tämä tarppi. En oo koskaan virittänyt sitä tällä tavalla, mutta on pätevä oloinen kyllä. Ei sajaa sisään. Nyt minä kyllä rupean vaan asettuun taloksi ja laittaa iltaruokaa. Oi mieletön. Voi että sitä ihminen nukkuu hyvin pihalla. Aivan käsittämätöntä. Ei tänään yönäkään tarvinnut kuin 2 kertaa puhaltaa lisää ilmaa tuohon ilmapatjaan. Oi että muuten kyllä sai nukkua niin rauhassa ja niin sikiesti. Aivan uskomatonta. Nyt on tänään sitten tämän reissun viimeinen kokonainen päivä. Huomenna pitäisi aamusta olla jo tuolla tien varressa. Onneksi mä nyt eilen pääsin pikkusen pitemmälle kun olin kaavaillut, niin enköhän mä pääse täältä poisakin. Vaikka tekis kyllä mieli jäädä tänne nukkumaan vaan.
Onko tosi, että mikään hampurilaisravintola ei ole vielä ottanut listoilleen juustoleipähampparia? Siinä olisi kyllä menestysresepti. Sehän tuo keli meni nollaan. Ei oo enää mitään kevyyttä pakkaslunta tämä. Onneksi ei oo enää kauhean pitkästi matkaa. Mutta kyllä tässä koko päivän saa taas taivaltaa tätä vauhtia. Vielä se vähän koittaa aurinko siltä pilikottaa, ennen kuin sitten kaamos alkaa. Tervetuloa tänne Hammaskairaan. Täältä löytyvät joka lumikenkäilijän suosikkimaastot. Oi ihanuutta. Tästä et halua jäädä paitsi. Hyviä louhikoita kyllä. Hupsista. Niin tässä uskaltaa edes astua. Oikeasti, tervetuloa lumikenkäileen tämmöiseen maastoon. Aurinko laskee kovaa vauhtia. Ja matka ei kyllä etene, tää on tämmöistä zigzaggia. Ei tässä hirveästi auta jättää huomisaamulle enää kilometrejä. Pakko vaan painaa. Nyt se sitten tapahtui. Lumikenkä hajosi. Joo, tätä hetkeä minä olen pelännyt koko reissun. Mutta onneksi se tapahtui nyt. Tästä ei ole enää kuin alta kilometri tielle. Pelottaa ajatella, että mitä olisi käynyt, jos tämä olisi vaikka toissapäivänä hajonnut. Kylläpä kävi tuuri, jos näin voi sanoa.
Joo, olkoon tuo lumikenkä-episodi opiksi siitä, että ei koskaan saisi lähteä erämaahan huonoilla varusteilla. Tuo oli semmonen riski, minkä minä tiedostin ja sitten otin. En ottais uudestaan. Kyllä sen olette tuolla rautalangalla olisi saanut korjattua vielä, mutta onneksi ei tarvi. Pääsin niin lähelle ja auto tietää, että äänet kuuluu. Tästähän tuli lopuksi ihan makkaranpaistoreissu. Se nuotio on kyllä hieno juttu. Oho, nyt mennään makkaranuotioon. Se on melkein kypsä kyllä jo. Lähdin muutenkin tähän reissuun vähän semmosella asenteella, että lähdetään pikkusen haastamaan. Mennään vähän sinne epämukavuusalueellekin välillä. Tiesin kyllä, että voi tulla hankalaa, mutta oli sitä lunta enemmän vielä mitä ajattelin, varsinkin kun se vaan lisääntyi mitä syvemmälle erämaahan meni. Mutta kyllä moni asia silti sattuu kohilleenkin. Varsinkin nuo säät oli loppu viimeksi melkein täydelliset eilistä lukkuun ottamatta. Aina olisi voinut sattaa vettä tai olla 20 astetta pakkasta. Ne muutamat myöhäiset illat oli kyllä kieltämättä vähän tuskasia. Nyt minä kuitenkin taian loppuillan vaan naatiskella. Pääsin perille. Ei mennnyt tänä aamuna enää retkikeittimen kaasukaan suostua tulemaan ulos purkista. Ja ojakin oli jo jäätynyt yön aikana. Kyllä se on talavi tullut. Minä jäänkin nyt sitten vaan oottelee sitä mun palluu kyytiä. Ja toivon, että pääsen illalla saunomaan. Tervetuloa Hammaskairaan. Täältä löytyy liukasta. Liukasta. Kramppaa mahaa. En minä edes nauranut. Pistä 5. Ai sitten. Luka hakkee mut pois täältä.